Talvisodan sotapäiväkirjat. Kaikki Biblia äänikirjana toteutetut sotapäiväkirjat sekä lisäsisältöä löydät osoitteesta Biblia Web -app. Sivustolta löydät myös uudelleen julkaistuja sotakirjoja, joita hankkimalla tuet Biblia äänikirjojen tuotantoa. Päämajan sotapäiväkirja. 16. helmikuuta 40. Tilanne eri rintamilla. Kannaksen armeija. Toisen armeijakunnan aamupäiväilmoitus. Toinen armeijakunta on suorittanut siirtymisen vaatimia valmisteluja, mutta etulinja on pysytetty pääasiallisesti ennallaan. Yhteyksien uudelleenjärjestely on vaikeuttanut yksityiskohtaisen tilannekuvan saamista. Suomenlahden ja summan välillä tilanne näyttää olevan ennallaan. Summan ja lähteen seuduilla ei vihollinen ilmoituksen mukaan ole vielä jatkanut mainittavasti pohjoiseen. Lähteen tien varressa on etulinjassa pataljona JR62 ja väliasemassa kaksi pataljoonaa. Leipäsuon koilisreuna on varmistettu. Aamulla noin kello kuusi tunkeutui muutama hyökkäysvaunu ja vähän jalkaväkeä lännestä tien lähde Leipäsuon asema suunnasta Leipäsuon kylään. Myöhemmin vaunuista tuhottiin kolme ja vähäinen vihollisen jalkaväkimäärä torjuttiin. Kyyrölän tunkeutunut vihollisosasto on eristetty niemeen, joka pistää Yskjärveen. Muolaan kirkon kohdalla on aamulla alkanut vihollisen hyökkäys, joka suuntautui länteen ja luoteeseen. Punnuksen lohkolla saatu osa vihollisen valtaamia asemia takaisin. Samoin Sarkolassa. Iltailmoitus. Muurilan rannikolla yritti vihollinen aamupäivällä hyökätä mereltä, mutta lyötiin takaisin suurin tappioin. Muurilasta suokantaan päivä ollut suhteellisen rauhallinen. Neljäs divisioona on päivän kuluessa siirtänyt konekiväärirungon välilinjalle ja alkanut vetäytymisen pimeän tuutua. Viides divisioonan lohkolla on vihollinen jatkanut etenemistään kämärän suuntaan ja valtasi kämärän aseman puolen päivän aikana. Hyökkäysvaunut ja pienempi määrä jalkaväkeä yritti jatkaa kämärän asemalta pohjoiseen, mutta lyötiin takaisin, jolloin kolme hyökkäysvaunua tuhottiin. Ilmatiedustelun mukaan on vihollisen motomekanisoitu pitkä rivistö ainakin osiltaan kämärältä Huumolan suuntaan, jossa sen alkupää kello 16.45 oli Suurjoen kohdalla. Rivistön loppupää Majakylän korkeudella. Viides divisioona ilmoittaa vetäytymisen suoritetun suunnitelman mukaisesti. Viides divisioonan takana välilinja-asemassa vastaanottoasemissa oli iltapäivällä oikealta lukien erillinen pataljoona 20, erillinen pataljoona 24 ja kaksi pataljoonaa JR-62. Viides divisioonan omien joukkojen yksityiskohtaisesta sijoituksesta ei tällä hetkellä ole tietoa. Ensimmäinen divisioonan lohkolla on lohkon keskiosassa vihollisen painostus jatkunut koko päivän kello 16 aikaan on ensimmäinen divisioona vetäytymässä välilinjalle. Väliasemassa on runkomiehityksenä Kämärän tien varressa osasto B-stä pataljona Leipäsuon koillisreunassa osia osasto b -stä. Toinen divisioonan lohkolla Muolajärvestä vuokseen on vihollisen hyökkäystoiminta tänään osoittanut heikkenemisen merkkejä. Vihollisen hyökkäykset järvikannaksilla ovat suhteellisen heikoin voimin suoritettuina kaikki lyöty takaisin, jolloin kolme hyökkäysvaunua on tuhottu divisioonan vetäytyminen linjalle Muolaanjärvi, järvi, Salmenkaita on alkanut kello 18. Kolmannen armeijakunnan alue. Koko kolmannen armeijakunnan alueella on päivä ollut suhteellisen rauhallinen. Ainoastaan harvaa tykistötulta lohkon länsiosissa, hieman voimakkaampaa itäisessä osassa, jossa Taipaleen lohkolla keskipäivällä myös noin pataljonan vahvuisin voimin suoritettu hyökkäys, joka torjuttiin pääasiallisesti tykkitulella. Meririntamat, Humaljoki ja Saarenpää osallistuneet vihollisen tuhoamiseen Muurilan edustalla, jolle aiheutettu todennäköisesti suuria tappioita. Laatokalla liikkui päivällä jääkelkkaosasto, jolloin yksi kelkoista tuhottiin ja saatiin käyttökuntoisena kuljetetuksi rantaan. Kello 15 havaittiin Ikolkanniemestä pohjoista kohti lähtevä noin joukkueen vahvuisen vihollisosaston jalkaisin kelkkoja vetäen pohjoiseen. Osaston toimintaa seurataan. Karnajoki ampunut vihollisen pattereita. Ilmatoiminta. Sumuisen ja pilvisen sään takia ollut laimeampaa. Reservit 23. divisionasta on yksi patteristo ja yksi rykmentti saapunut perille ja purettu viipurin pohjois- ja länsipuolisilla lähiasemilla. 4. armeijakunta. Koirinojan pussin rintamaosilla päivä rauhallinen. Koirinojan pysäkki maastossa vihollinen uusi hyökkäyksen, mutta torjuttiin. Se aloitti illalla jälleen tykistövalmistelun. Viime yönä suorittamissaan hyökkäyksissä se menetti kaatuneena yli 200 miestä. Saaristossa puhdistettiin petäjäsaari eilen illalla kello 21 mennessä. Vihollisen tappiot yli 200. Sotasaalista muun muassa 10 pikakivääriä. Viime yönä hajoitettiin jäälle useita viholliskolonnia. Etelään pyrki noin 50 ja pohjoiseen noin 130, vain muutama ajoneuvo onnistui pääsemään läpi. Konnunkylän motissa todettu vihollisosastojen viime yönä taistelleen keskenään. Pitkärannan suunnalta tuli taistelua ja tykistötulta pääasiassa Nietjärven eteläpuolisessa maastossa. Vorojenkiven motista lähtenyt noin 50 miehinen osasto pyrkimään länteen. Oma hyökkäyksemme mottia vastaan alkaa kello neljä. Limetin valtausta valmistellaan. Lavajärven kylästä etelään pyrkinyt vihollinen päässyt pääosin yhtymään etelästä lähetettyyn apuosastoon jätettyön jälkeensä noin sata kaatunutta sekä erilaista sotasaalista. Siirantienhaaran ja Saarijärven mottiin huoltopudotuksia, joista suurin osa puolellemme. Uomaalla tykistötulta. Uomaan päärintamalla vihollinen kaivautuu. Sivustoilla liikehtinyt tänään vahvoja vihollisen hiihtopartioita, joita vastaan kahakoita koko päivän. Kollaalla harvaa tykistötulta. Vihollisen ilmatoiminta ollut tavallista vähäisempää epäedullisen sään vuoksi. Vommitettu Jänisjärven asemaa, ei vaurioita, ja joukkojamme pitkärannan suunnalla vauriot vähäiset. Ryhmä talvella. Eteläisellä kaistalla on päivä kulunut täysin rauhallisesti omaa partiotoimintaa varsinkin Kivijärven, Iivinkylän suuntaan vihollisen 75. divisioonan sijoituspaikan selville saamiseksi. Pohjoiskaistalla rauhallista. Ilmatoimintaa ei ryhmän alueella ole päivän kuluessa todettu. Pohjois-Suomen ryhmä. 15 16 helmikuuta käydyn taistelun aikana on alueella Kesseli, Kälkkäinen, vetko tuhottu täydellisesti vihollisen kolme hiihtopataljoonaa numerot 9, 13 ja 34. Vihollisen kaatuneiden lukumäärä on noin 1500, osaston kokonaisvahvuuden ollessa 1800. Hiihtopataljonat kuuluvat erikoisryhmään, joka käsitti edellä mainittujen pataljoonien lisäksi hiihtotiedusteluosaston, joka lyötiin 15. helmikuuta jumi, kalliolampi maastossa ja perääntyi rajan taakse. Sotasaalista, joka jäi viholliselta, on ehditty keräämään vasta osittain. Tähän mennessä koottu muun muassa 400 automaattikivääriä, 30 pikakivääriä, 4 konekivääriä ja 4 pienoisheitintä. Kaatuneiden joukossa muun muassa yksi eversti. Omien joukkojen uudelleen ryhmitys käynnissä. Muilla suunnilla tilanne ennallaan. Partiokahakoita. Juntusrannassa päivällä vihollisen tykistötoimintaa. Lapin ryhmä. Tilanne entinen. Vihollisen saajan taholla tykistövalmistelun jälkeen tekemä hyökkäys torjuttu vaivatta. Vihollisen ilmatoimintaa Petsamontien suunnassa, jolloin pommitettu ja tulitettu rintamalinjaa ja selustaa sekä nähtävästi tiedustelutarkoituksessa alueella Salla, Märkäjärvi, Kemijärvi. Kotiseutu. Yhä edelleen useita lentoja rantaviivalla Etelä-Suomessa. Pommitettu kaipiaista tuloksetta. Virkkalassa neljä taloa vaurioitui. Päivän kuluessa ammuttu alas yksi viholliskone. Ylijohdon toimenpiteitä. Yksi puhelinsanoma kenttätykistörykmentti 21 ensimmäisen patteriston komentajalle. Patteristonne kuljetukset alkavat 16. helmikuuta. Kirjelmä kotijoukkojen komentajalle. Kenttätykistörykmentti 21 ensimmäinen patteristo liitetään kenttäarmeijaan ja keskitetään kannakselle. Kuljetukset päämajan johdolla 16. helmikuuta alkaen Simolaan, josta kannaksen armeijan esikunnan johdolla edelleen. Kaksi annetaan määräys Pohjois-Suomen ryhmälle. Pohjois-Suomen ryhmän muodostettava autokomppania 41 autokomppania alaisenaan olevasta ensimmäisestä erillisestä autojoukkuesta sekä hallussaan olevasta ylimääräisestä autokalustosta. 3. Annetaan määräys haavoittuneiden ja sairaiden kirjoissa pitämisestä, toipuneiden palauttamisesta ja toipumislomien myöntämisestä. 4. Julkaistaan huoltotilanteen kehitys 11. sotaviikon 8. helmikuuta 14. helmikuuta 40. aikana. Saapuneita. Saapui puhelinsanoma Eversti Airolle. I anslutning till generalens samtal igår och vårt idag medela, att svenska frivillikåren lämpligast avlöser finsk truppvaster vi. Truppen 1. Dyrfen är marschfärdig i kemiär vid tidigast 18,2 på kvällen och kan avlösa tidigast 22. Marschväg 55 km med reservtid för täggförseningar OO Hårt Väder 24. Gruppen 2 TAM är marschfärdig i vid tidigast 23. På kvällen OO kan avlösa tidigast 27 med reservtid 29. 24,2 synes en finsk bataljon ett batteri O och en pansarvärnspluton kunna avlösas, 29. Ytterligare två bataljoner och ett batteri samt en pansarvärnspluton. Uppgiftens art kräver att delar av staben i Rovaniemi ställas till general Linders förfogande. De nya befälsförhållandena valenius linder synas bara inträda den 24. Överstelöjtnant erensvärd. Antoi majuri Pettersson 16. helmikuuta kello 11.30. Tilanneselostus 16. helmikuuta 40. Vihollisen hyökkäys kohosi ennen kuulumat omaan voimaan 13. helmikuuta 40 ja vihollinen saavutti sisäänmurron lähteen lohkolla. Sen aiheutti täällä kehittynyt paniikkitunnelma. Miehistö jätti korsut ja alkoivat vetäytyä taaksepäin. Ryssät pääsivät sisäänmurtoon. 14. helmikuuta saapui sotamarsalkka Mannerheim ja Eversti Airo toisen armeijakunnan esikuntaan. Silloin näytti tilanne paremmalta. Summassa oli vaihdettu etulinjan joukot. Viides divisioona Isakson oli ottanut kolmas divisioonalta Paalu vastaan rintamavastuun. Luultiin, että puolustus kestäisi. Vihollisen hyökkäyksenkin voima heikompi ja sen eteneminen onnistuttiin pysäyttämään. Seuraavana päivänä jatkui vihollisen hyökkäys, siis 15. helmikuuta, taas hyvin kiihkeänä. Kello 14. seuduilla saapui kannaksen armeijan esikuntaan ilmoitus, että vihollinen oli saavuttanut läpimurron lähteen tien suunnassa. Samaan aikaan tuli ilmi, että punnuksen kylässä Eversti Koskimiehen lohkolla oli läpimurto. Tämän johdosta annettiin kannaksen armeijalle lupa siirtyä tarpeen vaatiessa linjalle Samolanlahti, Näykkijärvi, Muolaanjärvi, Äyräpäänjärvi, Salmenkaita ja tässä yhteydessä vahvistaa saarenpäätä yhdellä rykmentillä. Siirtyminen alkaa ensiksi selkäpuolella olevien varastojen siirtymisellä. Uusi linja on ollut syksystä alkaen rakenteilla. Siellä on ollut sekä joukkoja että siviilityövoimaa. Siinä on hyökkäysvaunueste ja yksinkertainen piikkilankaeste, konekivääriasemia ja miehistökorsuja, mutta korkeintaan vain etulinjan, se on etumaisiin tukikohtiin tulevia joukkoja varten. Neljäs divisionasta menee Kipinolan suunnalla ollut rykmentti saaren päähän ynnä muihin Koiviston saariin. Uusi puolustuslinja koetetaan miehittää taemmilla joukoilla ja kulettaa erautateitse. Tällä hetkellä, 16. helmikuuta aamulla, siellä on neljä pataljoonaa. Eversti Hersalon divisioonan yhdestä rykmentistä on kaksi pataljoonaa asemissa uudella linjalla ja yksi pataljoona vastaanottoasemassa suojaamassa muiden voimien ilmoittautumista. Sitten siellä on kaksi erillistä pataljoonaa rannikkopuolustuksesta. Tulossa on Eversti Heinrichsin 23. divisioona kaksi rykmenttiä ja 23. divisioonan tykistörykmentti patteristo. Lisäksi menee sinne patteristo Hersalon divisioonasta ja raskas patteristo 6. Ratsuväkiprikaati jää laatokan pohjoispuolelle. Työt on käynnissä Viipurin Käkisalmi-linjalla. Eversti Luutnantti Nihtilän haastattelu 16. helmikuuta aamupäivällä.